Missä sä oot? En näe mitään. Sieltä löytyy. Tän äijän kuulee vittu mistä vaan. Hei Anssi, sulla ois vähän... Ei tää on lukos! Missä hämähäkki on? Hämähäkki. Ui perkele! Oi! Nyt mä vittu kuolin äijät! Tää on lukossa! Ai saatana! Ai saatana! Ai saatana! Mistä te vedätte? Aika jättäkö mä kuulen sen! Sen tulee! Mä eikä vittu, ei vittu. Kuka haluu mennä? Venatkaa vaan, venatkaa, kato mitä se tekee, Ei se tee mitään, se odottaa. Se on dance battle. Älä nyt kosta lähteä perkele! Se oli just tässä näin ja sit sä perääntyy. Jee, nyt tekee silleen. They like doing that shit. Siis on musta ihminen. Vittu meneekö sitä kohti? Ole! Oi, täällä on... Kato minkä mä löysin. Damn. Vittu jäikö se? No vittu, mitä veikkaat? No vissiin. Follow the blood trail I guess. No siellä se vittu on, ei saatana. Oi perkele! Älä vittu! Ahaa. Sä voit kiertää sieltä ulkokautta, siinä sun takana on se ovi. Tuo punainen. Joo, vitut mä en jaksa mitään. No, katot sä selvit siitä. En vitu selvi kyllä. Siinä on toi aukko. Ainakin mä täältä kiertää sinne. Ei ku mene ulkokautta. Vittu ammu itses. You läski. What do you want me to do with it? That's the sound Pick your it mom. up. That's the sound your mom makes when I yearn her. Et sit vie sitä paskapalloa ulos. Niin. Minä ei tiesi. Jop. Oho. Mitä? Lähdä äkkiä. No miten vitussa? Ei vittu. Se pääs pakoon. Okei. Nice. Pyörä. Ja fire exit. Hei. Kuulen niinku hämähäkin jo. Joo, mäkin. No varmaan se on siinä ylhäällä, niin mennään kattoo täältäkään. Toi kuulostaa. Mennään ulos. Vittu. Kuulostaa sieltä, että se tulee ylhäältä. Naa. Välillekin vaikka. Vittu. No tästä joka ikinen vihollinen tulee sun perään. Haijaa! No vittu. Vittu, kuin ei reagoi tohon. Ehkä ne ei kuule mua. No niin ja vittu sit karku. Ne tuli mun perään. Vittu, älä tuu mua päin! Joo, ja jumalauta. Hyvin meni. Mitä vittua? Oi perkele. Joo, mä vien ne veteen. Ei pääse tänne.
The fuck I do now? Ai. Mitä vittu sun tapahtuu? Oliko se nopea? Aha. Meillä on torvi, meillä on mutteri, meillä on avain ja meillä on laser pointeri. Siinä on turretti, siinä on turretti, ei Robert! No voi perkele. No se ei oo elos. Se on tossa! Ei! Okei, joo, hyvä idea. Nice. Tää on umpikuja. Tää on totaalinen umpikuja. Bro, täällä... Hui perkele! Roni! Hii! Roni! Hii! Perkele, mihin mä meen? Nyt on kyllä aika niin. Mitä vittua mun pitäis tehdä tämmöisessä tilanteessa? Mä tonne noin, niin mä juoksen ohi. Robert! Robert! Missä sä oot? Robert! Robert, mä oon Nikkusessa! Missä sä oot? Joo, sä voit juosta. Nää ei vittu kerkee vittuun täältä. Nää. Ne jäi. Rest in Tuolla peace. taaksepäin. Kato sä taaksepäin ja seuraa mua ääntä. Nyt sieltä tulee Vittu, toi täällä on se slugli. perkele. Täällä on se slugi. Tuu, nyt täytyy mennä. Ei perkele, nyt vittu. Ei Tänne, saatana. tänne. Joo. Jää. Juokse! Mitä se lisää? Mitä lisää? Jäi. No niin. Sano taksikuskille, että home. Mä oon sanonut taksikuskille, että vittu en maksa. Maksan huonossa. And straight to slime. Joo. Alkoir. Okei. Ei oo! Perkele! Alkoir. Ape on erittäin kuollut. Ei! Mä kuolin! Niilo. No miksi vittu sitä pitäis sanoa? Tultiinko me Eclipse aikaa tänne? Joo, ja tuolla se vittu örkki tuolla, joo. Miksi? Saa enemmän rahaa. Kattokaa, se on ihan... Äijät, kattokaa, tossa se on! No shit. No joo, ja Ja se vittu tulee nyt se tulee tänne. tänne näin perkele. Aha, Älä se tulee. vittu! Totalin out of fraction, että tää oli juttu. Jumalauta äijät, nyt vittu! Pistäkää toi tohon eteen, mistä voi Heippa. siirtää. Mä oon täällä katolla! Se söi sen! Ai! Ite. Mikä? Öö. Ei! Roni! Kuoliks sä? Auta! Mikä Auta mua. ongelma? No vittu kato mikä tää ongelma on. Ei oo hauskaa. Mikä vittu tänne tuli tämmönen tyyppi? No mut kyllä on toi Jukko, joka liikkuu. Ai saatana! Kuoliks se? Mä katon sitä patsasta. Mä katon sitä patsasta. Roni. Se lima tulee, tuu ylös, äkkiä ennen kuin se lima tulee. Okei, Perkele!
Roni. Tai jos ei tuu profit quotaan. No sieltä se tulee. Haijaa! Okei, se viedään nyt takas heti. Hei, okei, meillä on tarpeeksi taskulampu jokaiselle nyt. Kuuleva plats. Ei niitä uhrata sinut. Oikein pata lapio ja tuun tappele. Ei, mennään vaan ulos ja hakataan jotain vittua. Mennään hakkaa tää tyyppi. Nyt muuten Mythbusters. Se kumpi, mennään hakkaa se syö jommankumman, sit se Toni jatkaa hakkaamista. Katsotaan mitä tapahtuu. Tuu tänne! Vitun neekeri! Hakkaa se paskaks! Mitä? Mitä tässä tapahtuu? You ain't gonna catch me. Four big guys, and they grab on my thighs, blow up my guts like the 4th of July. If they keep fucking my butt, then I might just cry. Pooping semen spraying on my eye. He lick my dick and the cum start spraying. Charging up my dick, I'ma go super saiyan. When it comes to fucking booty, I don't do much. Voiko se mennä Olikin. kyykystä tolle, ettei se näe? Nope. No. Okei, nyt lähtee mun plääni. Perfect execution, kato. Okei, miten mä jaha. nyt... Hyppäät vaan siihen ja menet ohi. Ahaa! Pum! Wei, mä olisin voinut ottaa sun ruumiin tuolta kaudessa. Oltaan. Tää mä saanut sitä. Tieteen nimessä. Nothing. No. Wow. It will be fine. Wait, hold on. Guys? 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 Oh, what the fuck just happened? Okay, so Nilo is on narcotics. Mutteri. Näinkö meillä on nyt tarpeeksi? Kun meillä ei oo mitään vitu flashlighttekaan. Yeah, but it's funnier to say. Yeah. No okei. Minne mennään? Also. Me voidaan lähteä. Apua! Apua! Tää on ihan läskiä, mä pääsen ohi! Ei ainakaan tänne. Yeah, bro. Hei, guys, Mä en sun sinne. guys, Ah, hell no, what the Guys. fuck is this? guys. Oh! Get the fuck out. Ei, älä itse jätä mua tähän näin! Paskat kaverit. 86, niin. Se ois muuten maksanut 112. Hei, mene tohon ulos hetki. Missä se lapio? Jumalauta, nyt perkele. Mä teleportaan sut tänne. Ei, mut mitä tapahtuu, jos sä oot ulkona ja sit mä teleportaan sut tänne? No, mitä sä luulet, että tapahtuu? Hei, nyt se on mä. Kus on mä? No, nyt koita uudestaan. Se menee tän mukaan. Kun nyörässä. Nuclear reactors don't just fucking drop. No en mä tiedä, heitit se ulos saatana. In fucking incredible. Otetaanko tällä kertaa nyt niitä vitu flashlightteja? Ei. Ei. Ei varaa. Ei.
Ei me tarvita edes. Ei oo vaan. No, se on nähdään jo tuo. Fuck you guys, I am not doing this anymore. Fuck you. Ei vittu mä. No ei vittu. Mä jäin jumiin. Mä jäin jumiin. Mitä ne Mitä se vittu ne huutaa siellä? Robert? Oi perkele! Livaan! Livaan! Ei! Kuole, me veritettiin kaikki! Vitun! Tää on sun syytä. Tää on sun syytä. Ai jumalauta. Elääks kukaan enää? Oh shit. Hell nah. Ei! Älä jätä mua tänne! Älä jätä mua!